Showman Playboy. Vielä on kesä jäljellä, kuten huomaatte, niin vähän joutuu silmiin sarastaa, kun aurinko paistaa. Mutta kesä ei ole enää paljon jäljellä, nimittäin syksy tulee ja se tulee erittäin kovaa. Me ollaan tällä hetkellä Hartwall Areenalla ja tää video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Helsingin Jokereiden kanssa. Tämä on kauden ensimmäinen lätkävideo Jokereiden kanssa ja tänään me päästään tutustumaan Jokereiden uuden päävalmentajan Lauri Marjamäen päivään. Lähdetään vähän katsoa, että mitä Lauri touhuu, kun aamulla hän tulee hallille ja mitä tapahtuu jäillä ja jäitten jälkeen yleisesti jääkiekkojoukkueen päävalmentajan työpäivään. Tämä on mielenkiintoista. Mä en ole ikinä Lauri Marjamäkeä tavannut. Hän on varmasti monelle, varsinkin jääkiekkoa seuraavalle ihmiselle, tuttu kasvo. Joten ei muuta kuin lähdetään Jokereiden työtiloihin ja katsoa vähän, että mikä meininki. No niin, Lauri. Oikein paljon tervetuloa videolle ja siis tää on sun ensimmäinen kerta tubettaja videolla. No joo, kyllä tarvii myöntää, näin on. Me ollaan tänään vähän seuraille sun päivää ja tässä me ollaan vähän nähtykin mitä kaikkea tässä niinku puuhataan. Mun on pakko sanoa, että on niinku hienoa päästä vähän tänne kulisseihin ja ennen kaikkea nähdä se, että täällä kyllä oikeesti niinku paisketaan töitä. Mitä siis ekana yleensä tapahtuu, kun sä tuut aamuisin hallille ja monen aikaa sä yleensä tuut hallille? No kyllä mä haluan yleensä olla ekana hallilla. Mä itse saan siitä fiiliksiä, että mä saan rauhassa ottaa kopin kahvia ja pyöriä vähän kopissa ja fiilistellä sillä tavalla. Okay. Ja sitten tietenkin pelaajat tulee ja ihan normaalia kanssakäymistä. Joo. Toivon tietenkin, että aina tulee iloisesti, positiivisesti ajattelevia nuoria miehiä ja vähän vanhempia miehiä taas sillä tavalla, ettei me koeta sitä niin työksi, niin kuin sanoit, että kiva katsoa, että miten tätä työtä. Tämä on työ muiden joukossa, mutta semmoinen, kuitenkin ehkä semmoinen kohtaaminen heti aamulla, että näkee, että mikä fiilis. Ja tietenkin suunnittelee aika paljon asioita ja paljon kyselee jo pelaajilta ennen niin sanotun harjoitusten alkua jostain asioista, mitä mieltä oot, jos tällä ja tällä ja muuta. Ja mitä se muuten? Suunnitellaan harjoitukset ja palaverit ja muuta. Ja ei siinä oikeastaan. Sitten jos meillä on vaikka 10-30 yhteinen palaveri, niin on tapana, että 10 lähtee joukkoja urheilemaan omatoimisesti, ettei olla enää sitä koulukuntaa, että ne istuu siellä, tulee 10-29 jäkkiä istuu ja kuuntelee niin kuin herran saarnaa, että yritettäisiin sillä lailla saada tästä toimintaa, että pelaajat lähtee itse liikkumaan ja välillä, niin eihän meillä ole mitään pakosti asiaa, että mennään suoraan siitä sitten fysiikkaharjoitukseen Hero Malin johdolla tuonne punttisalille ja sitten ehkä ennen jäätä, jos ei muuten jutellu, niin sitten käydään joku aihealue läpi ja sitten mennään jääharjoituksiin. Joo. Mun on pakko ottaa tosta kiinni, kun sanot, että käytte pelaajien kanssa läpi kaikkia harjoituksia ja asioita ja näin poispäin. Mutta äsken tossa, kun te puhuitte tuolla kapteenien kanssa, niin te ette niinkään käynyt läpi välttämättä niinku pelillisiä asioita, vaan kävitte läpi niinku tämmöisiä asioita, että kun te lähdette reissuun, niin te puhuitte aikatauluista ja tämmöisistä, niin te ilmeisesti puhutte, niinku, tekin puhutte pelaajien kanssa palavereissa jostain muistakin asioista kuin pelkästään niinku pelillisistä asioista, eli tuommoisista niinku logistiikka-asioista, vai miten se nyt sanotaan? Yritetään kerran viikkoon kuitenkin käydä asioita läpi ja nytkin lähdetään tiiviiseen turnaukseen, että olin suunnitellut tietyn suunnitelman, että miten mennään seuraava 5 päivää, miten aikataulut ja miten palaverit ja miksi tämä on vapaa ja miksi tehdään tällä, niin totta kai pelaajilla on sitten monesti enemmän vielä kokemusta tietyistä asioista. Että ja tietenkin mä oon nyt ekaa vuotta tässä, että he on jo reissannut ja he tietää, kuinka toi homma menee tuo Venäjän päässä ja muuta, mutta tällä kertaa niin valmentaja oli onnistunut ja pelaajat oli samaa mieltä, että tämä on hyvä plääni, ettei kuitenkaan 4 peliä 5 päivään, niin ei siinä hirveästi viitti porukkaa sitten myös istuttaa ja koko ajan niin kuin käydä pitkiä palavereita läpi, että pitää muistaa myös semmoinen niin kuin mentaalienergia ja sen oikein käyttäminen. Tavallaan mulla on itse lätkätaustaa, mä oon CB-junnun asti pelannut jääkiekkoa, mä tavallaan tiedän jotenkin, mikä se suhde on tavallaan päävalmentaja ja pelaajien välillä. Mutta osaatko niin kun sanoa, mikä niin kun sun suhde on pelaajia? Onko se, niin kun, onko se vähän niin kuin pomo ja työntekijät, onko se isä ja niin kun lapset vai onko se niin kun ystävät, kaverit? Millainen se suhde niin kun tavallaan on niihin pelaajiin? Mä en halua puhua työntekijöistä, vaan mulla on urheilijoita, joten pitäisi ruveta puhaltaan samaan hiileen. Niin mullahan on selkeä visio, mitä mä rupean tekemään ja kaikki on niin kuin valmiina, mutta myös se, että sittenhän sitä ruvetaan kommunikoimaan ja sitä kautta tulee ne yhteistyötaidot, että miten me kohdataan toisiamme, miten me käyttäydytään, mihin asioihin me uskotaan, niin hyvin paljon, niin kuin miten me arvioidaan peliä, niin pelaajat kertoo ensin, mitä me tehtiin hyvin ja mitä kehitettävää, etten mä me pesservisserinä aina kertoo, vaikka mulla onkin oikeat vastaukset, mä haluan niin kuin
tietyllä tavalla myös sitouttaa heitä ja kuunnella heitä, koska he huomaa, että heidän mielipiteellä on merkitystä tähän ja he on mukana tässä, että tämä on yhteinen juttu. Että se pitää ymmärtää, että kun se visio ja miten pelataan, miten käyttäydytään, miten mennään, miten päivittäinen tekeminen rupeaa pyörii, niin siinähän menee aikaa. Kun sä rupeat puhua, sit se siirtyy toimintaan. Välillä sä otat stepin taakse, paha, ei ole vielä kristallinkirkasta, että miten me halutaan, sit sä taas puhut. Mutta se, että niinku tosi paljon niinku arvostan omia urheilijoita, omia pelaajia ja paljon myös haluan heidän kanssaan keskustella muustakin kuin jääkiekosta. Että kyllä mulle niinku kaikista tärkein palaute tulee aina sitten myös sieltä pelaajilta ja siltä joukkueelta. Ja se on kuitenkin, heidän on tarkoitus pelata yhdessä hyvin, niin mä koen jotenkin, että mun tehtävä ja meidän valmentajien tehtävä on ensin saada heidät hoksaan asioita ja sitten toimii ja sitten tukee, että se joukkue menisi sinne oikeaan suuntaan. Mites mun on pakko kysyä siis niinku päävalmentajan paineesta, koska siis niinku säkin oot valmentaja, joka on niinku paljon ollut mediassa viime vuosina niinku tosi tosi paljon ja yleisesti valmentajat ja urheilijat, ne saa vähän niinku samalla tavallaan painetta kuin vaikka poliitikot. Tavallaan jos miettii meitä viidetaiteilijoita, niin ei me saada läheskään niin paljon painetta, mitä niinku me taiteen tekee, mitä niinku te saatte. Niin se on tosi iso se paine, mikä teille tulee, niin miten sä niinku käsittelet paineet? Isossa kuvassa pitää ymmärtää, että jääkiekko on Suomen ykköslaji, sitä seurataan paljon. Itse saanut monta vuotta valmentaa, oli Espoossa pitkät ajat, Oulussa pitkät ajat, nyt maajoukkueessa varsinkin, että ajattelee, että 2 miljoonaa kattoo ja kaikki haluaa, että Suomi voittaa. Sitten kuitenkin niin joka päivä sulla on se tulos, sulla on se vastustaja, sulla on ne fanit, sulla on ne omat odotukset, sukulaisten odotukset, ystävä. Siis nehän on niin kuin samalla positiivisia ja samalla ehkä negatiivisia asioita. Tärkeintähän vaan se, että nämä nyt on olemassa tässä ammatissa ja se, että kuinka sä suhtaudut. Ja kuitenkin pitää kiinni siitä, että mitä se joukkue siellä sisällään ajattelee ja kuinka ne arvostaa toisiaan ja onko siellä hyvä olla ja onko siellä hyvä luottamus. Ja kaikki haluaa palansa ja mun mielestä niin kuin se on hyvä, että jääkiekko on näin suosittua ja se, että ethän sä loppuviimein pysty siihen mitenkään vaikuttaa. Tai että tärkeintä on sun oma käyttäytyminen, kuinka sä käyttäydyt. Nyt alkaa olla aamupäivä takana. Nyt te lähdette aamujäille. Mitä tapahtuu aamujäille? Mikä on niinku aamujään teema tänään? Ja miten niinku, eroaks tää aamujää jotenkin muista vai onko tää semmonen aika perinteinen? No tää on ihan meidän pääharjoitus tällä viikolla. Että ei meillä ole niinku aamuharjoitus. Meillä on yksi iso kokonaisuus, mihin kuuluu valmistautuminen, fysiikkaharjoittelu ja palaverit ja jääharjoitus. Ja nyt meillä on vasta 4. viikko menossa joukkueen kanssa ja 2 viikkoa sarjan alkuun, niin kyllä meillä niin kuin pääpaino hyökkäyspelin niin kuin erikoistilanteet on tullut aika vahvasti nyt parin viime viikon aikana, eli ylivoima- ja alivoima-aloitukset, mitä tänäänkin sitten tullaan harjoittelemaan. No niin, mahtavaa. Mä toivotan tsemppiä aamujäällä, mä tuun sinne laidalle vähän katselemaan, miten sä ohjaat tota sun laumaa. No niin, kiitos. Mahtavaa, kiitos. Hyvä. Ja näin ne tilanteet muuttuu. Ennen kuin lähdetään aamujäille, niin heti kun tapas päävalmentaja, niin kyllä se late vaan näki meistä jotain potentiaalia, koska nyt lyödään pelipaitaa päälle ja lähdetään virallisiin jokereiden KHL-kuviin. Tästä näin. Onks tukka hyvin? No, on loistava. No, kato, kunnon hokipelaajan tukka, vaalee. Vaalee siisti tukka pienellä takajäijällä. Niin. On sit hyvä. Mä olen ihan jääkiekkoilijasta, hei. Skyy! Jokereiden koppi löytyy siis tuosta takaa, ja mulla on tässä koppikäytävällisenä kaikki pelaajat säätää ja vääntää. Ja tässä on siis tulossa tällä hetkellä nyt jokereilla siis viikon reissua. Pietariin lähtee sinne pelaamaan vielä vaan harjoituspelejä ennen itse kauden alkua. Niin tästä löytyy tosi paljon näitä kaikkia bokseja sun muita. Ja yleisesti kun joukkue lähtee jokin liikkumaan, niin paljonhan kamaa lähtee mukaan. Niin jokereilla tätä kamaa on kuulemma noin 2000 kiloa mukana. Mut miettikää maailman isointa tai Euroopan kalleinta jääkiekkoseuraa, ellei maailman kalleinta jääkiekkoseuraa SK Pietari, niin ne liikkuu 5000 kilon kalustolla paikasta toiseen. Se on ihan järkyttävä määrä, mitä siinä tulee niin tämmöiseen seuraan kamaa mukaan. Ja miettikää sitä, mä kuulin äsken, että Venäjän maajoukkoja, kun oli matkanut olympialaisiin, niin niillä oli ollut kamaa mukana 7500 kiloa. Ja niillä oli ollut myös oma poreallas. Järkevää ykyilyä, tiedätkö, sanois tamperelainen. Hullu meininki. Moro! Mitä äijä? Jemmi. Nyt alkaa pikkuhiljaa jokereiden jäät alkamaan ja nyt vähän seuraillaan, että miten Marjamäki oikein tuolla kaukalossa niin kun antaa ohjeita pelaajille ja miltä, niin kun, miltä kuulostaa se, kun koutsi on jäällä.
Kipchak pass, short passes, two rounds. First puck coming to the Peter or Brian, and after that, two rounds coming Johnny or Mika. Okay, Peter against Johnny. Start there. Go! Hyvä, hyvä, hyvä! Pidä! Kolme! Go! Peter, kiekko Petterille, hop! Hyvä, ja pidä, liikuta vaan! Move! Hyvä, liikuta, hyvä! Hei! Try to shoot before the top circle. Ammu ennen yläkaarin taso. First round from the side, second one Gretzky turn. And I have a whistle that middle zone turnover. First you finish to attack, play as long as I whistle and then middle zone turnovers, okay? Jämäkämmi saisi syöttää vielä nämä. Pakit saisi syöttää vielä jämäkämmi. Nyt tässä ollaan hetki vähän seurailtu, että mitä tässä jäällä oikein tapahtuu ja mitä mä oon tossa niin kuin Marjamäkeä kuunnellut ja katsellut, niin kyllä se niin oikeastaan menee, että tavallaan kaikki työ tähän jääharjoitukseen ollaan tehty jo ennakkoon, eli tänne tullaan vaan tekemään, eli täällä ei enää kauheasti selitellä sitä, että mitä täällä tehdään. Marjamäki ottaa muutaman spiikin aina itse tossa, että nyt mennään näin ja eikä syöttö tohon. Et niinkään semmosia isompia taktiikoita täällä ei enää kehitellä, että täällä oikeastaan vaan treenataan ja toimitaan ja nimenomaan toteutetaan. Hei, breakout, Brian start! Se on hienoa huomata, miten niin kun kurinalaisia nämä kaikki pelaajat on. Täällä on hyvä meininki, kun ei se valmentaja pidä kauheasti sanoa, niin kyllä täällä jengi tottelee. Semmoinen vanhanaikainen huutaminen ja semmoinen, niin se on ihan vanhanaikaista. Se ei toimi enää nykypäivänä. Pelaajat on kurinalaisia, valmentaja on viisas, rauhallinen ja lyhyet ohjeet sillä mennään. Turha huutaminen ja sähläminen, se on jätetty pois. Hannu Jortikka-staili, se ei ole enää muodissa. Lauri Marjamäki, se on nykypäivä. Three guys pressure, remember cooperation with the goalies, with your D partners, puck is there, then we need D to D, puck going there, only one D going, and this is ready to go. And support the offense. Kiitos Lauri Marjamäki, oli siis hienoa seurata vähän niinku, että miten Jokereiden päävalmentaja oikein toimii, sun tasoinen huippuvalmentaja, oli hienoa päästä vähän tohon niinku askeleen lähemmäs kuin muut katsomaan ja katsojatkin pääs näkemään. Mä toivotan sulle hyvää Pietarireissua, hyvää kautta, hyvää syksyä ja kiitos paljon kun jaksoit tulla ja viitti tulla vierailemaan meitä sinne kanavalle. No niin, kiitos samoin. Kiitos. No niin. Kiitos. Hyvä, moi. Moi. Nyt ollaan täällä Hartsun yläpuolella. Täällä ei vielä tällä hetkellä ole jäätä, mutta tänne on jää tulossa. Täällä on eilen varmaan joku keikka ilmeisesti ollut. Mutta täällä pelataan lätkää seuraavan kerran 3.9. koska silloin on Jokereiden kotiavaus. Jokerit saa vastustajakseen kiinalaisen KHL-seuran Kunlun Red Starin. Ja sen kunniaksi, että kausi alkaa, niin meitsi taas pitkästä aikaa vähän arpoo lippuja. Nimittäin sinulla ja sun kahdella kaverilla on mahdollisuus voittaa tähän kyseiseen kotiotteluun liput. Elikkä sinä siellä ruudun toisella puolella voit osallistua arvontaan seuraavasti. Kommentoi alas Jokerit, niin olet mukana arvonnassa ja voit voittaa sinulle ja kahdelle ystävällesi kaksi lippua, eli yhteensä kolme lippua. Arvonta on siis hyvin yksinkertainen, joten ei muuta kuin kommenttiboksi vaan täyteen. Oli hienoa tänään seuraalla Lauri Marjamäen meininkiä ja muutenkin päästä heittää pitkästä aikaa vähän leukaa Jokereiden pelaajien kanssa. Nyt on virallisesti lätkävideot aloitettu tältä kaudelta. Lisää lätkävideota on tulossa, eri pelaajia on tulossa tällä kaudella videoille. Me tullaan tällä kaudella nostaa tasoa viime kausiin verrattuna isosti. Tästä tulee erittäin hieno lätkäkausi. Pysykää kanavilla, painakaa peukkuilla, saattakaa videojakoa, lyödä tää video sinne trending-listalle, minne tää kuuluukin. Me nähdään seuraavassa videossa. Kiitos, kuitti ja näkemiin. Mikä showman Playboy? Kattokaa tota Playboy.